Heippa katsojat, tervetuloa Contractors Showdownia. En osaa sanoa oikein, mutta siis hieno peli ja kaikkea. No niin, nyt tämä peli alkaa tuon. On tää muuta. Hyvä sitten. Halkasia. Tyypit hyppii. No, tää munkin pitäis tää. En mä uskalla. Ui vitsi, mitä tää tapahtuu nyt tänään? En mä halua. Nyt ei. Mä hyppäin. Vasta siihen. Mä en halua sinua. Masseja. Juhuu. No niin, nyt löytyi muuta. Oi vitsi. Painrak. Pitää olla tosi varovainen. Koska täällä tyypillä, täällä pelissä, niin nämä tyypit poraa ihan sairaasti sut sitten. Näinkö oikein? Industrial area. Ei ollut ketään. Hyvä, sillä minä en halua tällaista. Mutta on aika vaarallista kävellä tässä aukealla alueella. Mä lähden tonne. Kamat, mitä se yläkerrassa? Ei, eikö mä ottanut näin? No. Nyt mulla on noin. Mä en tiedä mitä näillä saa. Oi vitsi, täällä on toinen vielä. No. Kannattaisiko mä ottaa sniperi? En mä tiedä, ei ehkä. Mä menen tommosen balloonin viereen, et sit jos joku rakkaa muhun, niin mä voin vaan lähteä karkuun. Mä en halua taistella, koska mä oon huono ja tänne droppaa joku. Onks nää? Tyyppi! Ei se sai mut. No mä kuolin aika nopeasti, mutta nyt mulla on ne chipit. Niin avataan ne. Ja mulla on siinä. Mä sain ne. $5. Toinen. Okei, no niin nyt tulee hieno. RPtä. Mikä se on? En minä tiedä. No. Viimeinen. Ja RPtä taas. No niin, nyt lähtee toinen muuten matsi vielä tähän kertaan. Ja tää on sitten oikeita ihmisiä, koska ne on aika hyviä. Ja mä tällä kertaa ei hypätä semmoisen paikkaan, missä on tyyppejä paljon. Vaikkapa tuonne. Oho. Mä näin Firestrike. Joo, mulla on ihan Firestrike näköjään. Oppista. Mä sain Airistrikein sinne.
Mä just äsken soitin Aerostrike johonkin tyyppiin. Se vaan seisoi siinä. Ei vitsi. Nyt lähtee Aerostrikeit kuva menemään. No niin, Balloon Boy. No. Mutta tuohon vaan Aerostrike nyt. Tänne näin. Mutta jos ne ei ole kilttejä, niin sitten mä en puhu niille ja mä laitan ne mutelle. Pistä. Oi, no niin, nyt jäi muuten tyypit. Tuo oli pelottavaa kokemus. Niin kuin ihan totta. Mutta onneksi ne ei osunut muuta kuin pari, niin mun pitää löytää. Mä olen hyvin stressaantunut tästä. Jes, Anna. Kiitos. Vedän pikkuisen tämmöstä käteen. Pandage. Noniin. Jos mulla loppuu panokset. Niin, mulla on sentään pistooli. Mulla loppuu siitäkin. Toi tyyppi. Tuolla. Noin. Pitäisikö? Pitäis. Ei pitäis. Mä oon tässä puun vieressä. Tätä pikkumäkkiä alueella. Ei mun minimäkki ei oo alueella. Mitä löydät tulee? Tuolla auto, mutta mä en halua ajaa. Enkä mä en tiedä pystyykö se pelillä ajaa. Mä vaikka pystyn. Anna. Ole alueella. Yes! Tää on alueella, niin mä voin vaan istua tässä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Juhuu!